Tim Lauhkea Mikropizza toivottaa teidät tervetulleeksi seuraamaan empiiristä tutkimuskoetta. Päivää sinne taas. Empiiristä tutkimuskoettamme aiheesta unenpuutteen merkitys jokapäiväisiin toimintoihin. Tutkimus toteutetaan ICT-metodein, eli laitoimme 7 hikistä nörttiä saman katon alle samaan pimeään huoneeseen muutamaksi päiväksi. Nauttikaa! Voit ottaa ihan paidan pois. Miks mä saattaa housut? Housut pysyy jalassa. No. Nyt anna käsi siitä. Onpa se kallapia ja... Ai kiitti. Noin. Mäkin pyhän suoraan. Noin. Tule. Ei oo mitään, kun lattioon. Tämä vähän kirpasee. Älä nyt pumppaa mene. Kyllä me ne voitetaan näillä helposti. Ja 6. Ja syke on 58. Oho, mun sydänhän ei melkein lyö. Niin, melkein. Mä haluaisin nyt vähän kertoa teille tämän mun ohjelman toiminnasta, kun mä teen tän itse tämän, millä me testataan tätä meidän keskittymistä. Ja se on niinku se algoritmi, millä se toimii, niin se on niinku... Menkää nyt pois, kun mä selittää mun juttui. Kilkka, biletä mun kanssa. Ola pois. Hei, sulla on sepalus auki. Kahden seinän kautta. Tänä. Niin oikee. Se pohja, mut se voi yhden puolella. Oho! Ai. Tämä on checker. Oho! Kosketa sitä. Kosketa sitä. Sä haluat koskettaa sitä. Jesseä! Vittu oli täys! Hepet! Opettaja vaan kattoo vierestä. Toimiks? Ei. Hepet. Joo, toimii. Se on vaan plotto. Se on liikaa mulle. Mitä? Mikä? Hepet. Se on just se. IND stands for the International Association for Near Death Studies. Thank you.
analysoikaamme tuloksia. Roope pärjäsi alun alkaen keskittymistesseissä vallan jämerästi. Kuitenkin lyhyet torkut pidensivät reaktioaikoja huomattavasti, vaikka ne normalisoituivatkin nopeasti. Torkkujen voimalla Roope kuitenkin pysyi testin loppuun asti sävyisänä. 1,5 tunnin torkut romahduttivat myös Ilkan reaktioajat väliaikaisesti, mutta hän piristyi merkittävästi. Tomi valvoi koko testin ajan, mutta se ei vaikuttanut hänen olemukseensa millään tavalla. Täältä hän nimittäin näytti vuorokauden ajasta riippumatta. Joonakin pyrki valvomaan koko testin, mutta epäonnistui. Helvetti. Se vilkuttaa mulle valoja. Se vilkuttaa mulle. Mikä se on siinä?